Moi katsojat, tervetuloa videon pariin, missä mä pelaan tässä on tiimi. Mulla on vähän Rooney, Dembele, Nedved, Dunga, Etcheverry, Henderson, Nuno Mendes, Arjalinen, Ostari, Marquinhos ja CDB, Bombastin ja Joao Pedro. Ja mennään peliin. Mä menen tänne Zlatan. Mulla vs Real Zaragoza. Joo, ja siis WhatsApp-koneella voitte seurata sitä. Kun pelaan tän yhden pelin, sitten mä lopetan videon. Tai katsotaan. CDB Dembelelle. Ei, mitä? Doni taas. Oi. Rooneylle powershotille. Ihan huono Rooney. Etcheverry osaa kyllä vetää. Nyt powershotteja kaukaa hyvin. Ei, Nedved, miksi sä osaa ottaa sitä pallon haltuun? Hyvä, ei. Menetät sen koko ajan. Vedunga. Katsomassa. Oikeesti, näittekö sitä nykyään lähellä? Hyvä Etcheverry. Ei taas tää sama pelaaja. Miten osuu koko ajan tohon tolppaan nytte? No nyt toi on aura, toi on selkeä aura. Tää on selkeä aura Etcheverry. Selkeetä auraa täyteen. Oli se ihan liilalle. Se oli ihan punainen. Oi. Yläkulma. Mikä yläkulma? Joo, siis on isku tuolla. Se haukotteli äsken. Hendersonkin kyllä kova vetämään. Henderson! Henderson on kova vetämään, niin se onkin. Nyt on niin monta tullut. Noita tolppaa. Hyvä. Etcheverry, eiku Rooney, laita sen Etcheverrylle. Hyvä Etcheverrylle. Etcheverry. Maali. Mikä voi olla aina niinku fenteistä vaille. Ei oo totta. Joo, mä pelaan vielä yhden pelin, koska miksei. Mutta tää näittekö te nää videot? Mä oon oikeesti hyvä vetämään. Ja siis mitä koulut on alkanut lähtee. Kertokaa täällä kommentteissa. Mä laitan kommentit päälle. Zlatan Ibrahimovic. Katsotaan 50 minuutilla. Henderson. Dembele. Oi, sinne Etcheverrylle. Etcheverry, ei, toi oli roskaveto Etcheverry. Rooney nopee. Ei kannata sittenkään. Oi, Dunga, sä saat sen. Dunga, oi, Rooney juoksennyt siellä kentällä. Harrastan ite futista. Tykkään pelata huomenna peli. KP 5 vastaan.
Etcheverry, osaat sä pelata? Ois kymmenkin vetänyt ihan... Ihan hevon kuusen. Oi, Rooney. Skill. Ja ei vetoa osaa mitään. Rooney, osaatteko te kukaan? Mitä oikeesti? Etcheverry oikeesti, katen poveri. Lähtee ihan itsestään vetää. Rooney poveri saatti mitä? Etcheverry saa tiellä! Eiku kulma, ui. Vähän kun säikähin. Dunga kova vetää myös. No menee liian yli, tietty, joo. Joo. Ei, me ei päästä läpi. Hyvä Dunga. Dunga, mikä veto, mutta hyvä torjunta oli myös. Dunga, kova veto. I like it. Dunga, ei. Jos te katsotte naisten EM-kesäfinaalit, niin Chloe taas ratkaisevasta. Ei tarvitse. Jos katsotte, niin Chloe Kelly ratkaiseva pilkkuilla maali. Oli kyllä kova peli. Oli kyllä huomenna valinnainen. Ei, CDB. Ariadne vastaan Mittelstand, oi, mitkä nopeudet. Larsen, mitä tekee? Ja ihan roska. Nyt on Henderson. Ankara Henderson. Joo, mulla on vähän akkuja jäljellä. Henderson! Oh my god! Henderson, jota mikä veto! What a goal, Henderson. Yksin. Vetää vähän yli puolesta välistä. Oi. Viime pelissä Etcheverryltä, nyt Hendersonilta. Miten voi mennä paremmaksi näillä kahdella nämä vedot? Se on 20 peliä sillä ja vetänyt jo 16 maalia. Etcheverry. Mikä maali? Tää ei pysty mennä paremmaksikaan. Etcheverry. Mikä veto maaliin? Kattokaa. Ei pysty mennä tästä paremmaksi. 5-2 voitto. No nää 3 maalia kun tuli. Moikka, tätä videoa kun tässä on moi.